itsekin arvostan 5 vuotta tässä olleena, niin kun tänne tuli, niin tosi helppo oli tulla. Ja niin on sanonut kaikki uudet, että kun täällä otetaan vastaan porukka ja ei nämä ole meidän töitä, mä oon niin yhdessähän näitä tehdään. Ja täällä se laatu minusta ihan itsestäänselvyys, kun muualta kun tullaan tänne töihin, niin siihen törmää siihen laatuun heti, koska muualla se ei ole tällä tasolla. No kyllähän meillä hallissa kentän tasolla on tosi hyvä yhteishenki, että sen minä niin näen tämän talon voimavarana, että porukka on hyvin hitsautunut hallin puolella yhteen, vaikka hitsareita ollaan suurin osalta. No kyllä, myö viihdytätte, jos on tylsää, niin kyllä myö ainakin viihdytätte. Hyvää, kivaa ja mukavaa. Kyllä nimenomaan se kaikki. Just tässä ne tuli ne 3, se on se hyvää, kivaa ja mukavaa. Meillä kyllä niin kuin se laatu edellä mennään ja se on osoitettu moneen kertaan, että se kyllä pystyy vastaamaan vaativimpiinkin vaatimuksiin. No niin kuin yleisesti ottaen niin se työn helpottaminen ja keventäminen ja sitten niiden uusien ammattilaisten osalta, että tämä olisi myös mielekäs työpaikka nuorille tulevaisuudessa, niin se on aika tärkeää, että meillä on niin kuin nykyaikaisia hyviä laitteita, mitä me voidaan käyttää ja joita toivottavasti on niitä mielekäs käyttää myös. No jos haluaa siistit työolot ja työ, missä on mahdollisuus kehittyä ja haastavia töitä tehdä, niin silloin tämä on semmoisen henkilön paikka. Toimitusvarmuus tähän on 100%, mutta viime vuosina vaikka töitä on tehty tosi paljon, niin se on ollut yli 98%. Koskaan niin asiakaspalautteena ei ole tullut, että olisi toimituksen takia asiakkaat joutunut ongelmiin. Että kaikki me tehdään se, että laatu on korkealla ja myös se toiminnan laatu ja siihen hyvä mittari on toimitusvarmuus. Sen eteen tehdään kyllä kovasti töitä. Juostava työaikataulu. Se on hyvä, että voi tulla jopa 6, jopa 8, kello 8. Se on hyvä. Välillä voi olla tulematta. Voi olla tulematta, kyllä. Ei kaikissa minusta työpisteissä, mutta meillä ainakin 3 päivän sairauslomaa ihan omalla ilmoituksella. Ei toimi kaikilla työpisteillä minusta. No kyllähän täällä hyvä porukka on töissä, ainakin minun mielestä pystyy ihan apua kysymään asian kuin asian, keneltä hyvää. Se ihan toimii henkilötasolta ja ihan mitä täällä hallin puolella on tuotantotyöntekijöitä. Valtaosalla on pelkäs silmäkulmassa. Tänne on mukava tulla. Ja aina voi kysyä apua, jos jotain ei tiedä itse tai muuta. Sinne autetaan toisia aivan paljon. Koen, että täällä on paljon edistysaskeleita otettu sen eteen, että täällä olisi kaikkien mukava työskennellä ja kaikki tulisi toistensa kanssa toimeen hyvin. Ja kyllä se mun mielestä näkyykin tuolla, kun naururaikaa välillä aika kovastikin, niin se on mun mielestä aika hyvä merkki. No, tehas on nykyaikaistunut ja toivottavasti kaikille laitteille on töitä. Ja että niillä pystyisi tekemään sitten niitä töitä, mihinkä ne on ostettu. Minusta työturvallisuus on hyvällä tasolla. Minä olen ollut pitkään alalla yli 30 vuotta ja aika monessa työnantajalla Pohjois-Savossa, niin kyllä teillä on paras työturvallisuustaso. Ja kyllä tuolla muualla sillä sattuu kyllä ihan vaikka mitään, mutta täällä on silleen hyvällä tasolla. Se on just se laatu tärkeä tulla maailman markkinoille, että pysyy täällä kilpailussa mukana. Ei tiedä, jos tehdään huonoa tavaraa, niin ei ne ota kauan sitä vastaan, kyllä ne ottaisi jostain muuta.